Valitaan mittausdata, josta kuvaaja halutaan piirtää. Valikosta lisää valitaan kaavio ja täältä kaaviotyypiksi XY-hajonta. Painetaan seuraava. Tietoalue on täällä valmiiksi merkittynä. Siellä on valintokohdassa arvosarjat sarakkeissa, se pitää paikkaansa. Täällä on mittausdata pystysarakkeissa ja ensimmäinen rivi sisältää otsikoita, sekin pitää paikkaansa. Täällä on suuretten tunnukset ja yksiköt ensimmäisellä rivillä. Painetaan seuraava. Jos on tässä vaiheessa huomannut, että arvot eivät ole oikein, niin voi valita uudestaan. Eli täältä nähdään, mikä alue on X-akselille tulossa. Ja jos pitää valita uusi alue, voidaan painaa tästä ja maalata hiirellä se alue, mistä mittausdata kuuluu ottaa. Painetaan seuraava. Otetaan täältä pois selite, lisätään ruudukot ja laitetaan sinne suuretten tunnukset ja yksiköt X- ja Y-akselille. Painetaan valmis ja mittauspisteet ovat täällä koordinaatistossa. Mittauspisteiden muotoa ja väriä voi vaihtaa, kun valitsee mittauspisteet ja hiiren kakkosnapilla avautuvasta valikosta muotoile arvosarja. Täällä välilehdellä viiva voidaan valita kuvake mittauspisteelle ja sopiva väri. Ja sen jälkeen painetaan OK ja nyt meillä on täällä sinisillä rasteilla mittausdata. Mittausdataan sovitetaan kuvaaja valitsemalla mittauspisteet ja hiiren kakkosnapilla avautuvasta valikosta lisää trendiviiva. Täällä on ensimmäisenä viivan värin valinta auki. Otetaan sinne joku sopiva väri ja välilehdeltä tyyppi. Kokeillaan ensimmäiseksi vaikka polynomisovitusta ja haetaan suurin piirtein sopiva aste. Nyt ei ihan näytä kuvaaja sopivan näihin mittauspisteisiin. Muokataan sitä klikkaamalla täällä tätä trendiviivaa ja hiiren kakkosnapilla avautuvasta valikosta muotoile trendiviiva. Voidaan muuttaa sitä kuvaajavalintaa. Seuraava polynomiaste näyttäisi olevan varsin hyvä. Ja nyt meillä on periaatteessa kaikki tarvittavat elementit tässä, mutta muokataan vielä vähän tätä kuvaajaa. Kaksoisklikataan kuvaajaa ja muotoiluvalikosta ensimmäiseksi otetaan otsikko. Sieltä kaikki otsikot. Muokataan tässä otsikointia niin, että laitetaan fontiksi 12 ja nyt täällä paikan ja ajan tunnukset ja yksiköt on selvemmin näkyvissä. Taustaruudukko on tässä oletuksena aika harva ja sitten täältä ei oikein nyt erotu mikä on taustaruudukko ja mikä on koordinaattiakselia. Otetaan muotoiluvälilehdeltä akselit ja kaikki akselit. Sieltä viivavälilehdeltä muutetaan koordinaattiakselien väri mustaksi ja painetaan OK. Saadaan selkeästi erottuvat akselit. Taustaruudukkoa voidaan tihentää, kun käsitellään koordinaattiakseleita erikseen. Eli täältä akselit ja X-akseli. Otetaan sieltä välilehtiasteikko. Täällä on automaattinen valinta. Otetaan ruksit pois ja laitetaan sinne sopiva alue ja jaotus voidaan muuttaa vaikkapa 0,1. Nyt saatiin tänne tiheämpi ruudukko. Huomataan, että nämä luvut ovat ehkä liian suuria ja silloin voidaan valita täältä akselien fontti pienemmäksi. Eli valitsin molemmat akselit ja fonttivälilehden ja jos pienennetään sieltä fonttia, niin saadaan ne numerot mahtumaan samalle riville. Y-akselille voidaan tehdä vastaava muutos koordinaattiruudukkoon, eli akselit ja Y-akseli. Ja sieltä asteikkovälilehdeltä otetaan pääväliksi 0,1, painetaan OK ja nyt meillä on kuvaaja valmis.